Muy
Päivää! Nyt on Nikon Liikan 2018-2019 ennustus. Kuka on tämä tuntorajan ja Blow-Up-otteluiden päätökset? Ja kuka voittaa ensi kauden? Mä kerron tässä livessä. Ja olkaa hyvä tähän. Tervetuloa tähän Liikan ennustukseen. Ja huomenna alkaa se Liika. Silloin on siitimonen kiesosta ja olkaa hyvä, nyt mennään Liikan makkalle. Eli mä sanon, kuka on, eli 15-1 siihen järjestyksessä mennään suuntaansa ja katsotaan kaikkien harjoitusottelut. Mikä on näiden kohtalo? Jep. Tosta. Perjantaina. Nyt sanonaa. Ai, 15 voi olla. Porsen aika on hyvin pelannut. Kopors ja Jukurit KK, myös HPK. Ässät on niin hyvin pelannut. 15 on näiden mukaan. Voi olla HPK tämä 15. Tämä 15 on HPK. Sitten mennään 14. Voi olla niin tiukka matsi. Ässät ei ole saanut hyvää visettä nyt. Pitää saada hyvä vise jo. Nyt alkaa Liiga, saadaan hyvä vire tähän Liigaa. Ja voin sanoa, Jukurit on pelannut aika hyvin, myös S. Voi sanoa, Ässät on, mä en anna vielä sinne mahtavaa. Se annan pienen mahdollisuuden sähän paikkaan. Voi olla, on post se tämä 14. 14 on tämä post. Ja 13 on, voi olla näiden mukaan, Ässät. Ässät on 13, ei ole hyvin pelannut. Ässät voi olla 13. Sitten mennään. Mä en mene sekaisin. Laitan tota. Nel 12 voi olla näiden mukaan. Voi olla niin tiukoin mukaan. Lukko 12. Lukolla ei ole mennyt hyvin näistä melkein aika hyvin. Voin sanoa, Lukko tippuu tähän 12. Ja Lukko pää tippuu. Ja 11 on näiden mukaan Jukurit. Jukurit on 11. Jukurit. Sitten mennään 10. Voi olla
Belsua ei ole pelannut aika hyvin, Gratzikin pelaaminen saa aika hyvin. Voin sanoa, Belsu on se tämä kymmenes. Eli Belsu on kymmenes. Belsu on kymmenes. Pelsu, eli pelikans on kymmenes. Sitten on, voi olla niiliukoin mukaan. Kartepsi voi saipa. Näiden mukaan voi olla yhdessä saipa. Tai Tappara. Ette tiedä, mitä on mun top 3 tuntosia ja menee sinne jakoon. Top 3 dekkä on ne top 3. Suossa Pelsu, Saipa, Kalpa, Jyp. Voi olla yhdessä näiden mukaan. Hyvin on pelannut kaikki. Yhdessä on näiden mukaan KK. Pääsi sinne peile siihen, kaikki ihmetteli, KK pääsee tähän. KK pääsee tähän. Yhdessä oli KK. Sitten mennään niin tiukkoin mukaan. Voin sanoa, hyvin Ilves on pelannut, IFK on pelannut, Tarpa, Tepsi, Skalpa on pelannut. Voin sanoa, Tepsi ei oo, on sai, Kalpa, voin sanoa, Kalpa. On voi olla, Kalpa on aika luja, kova, myös Ilves nyt on aika kova. Voin sanoa, Saipa, aika kova. Voin sanoa. Ja kahdessas on näiden mukaan, tiukoin mukaan, Kalpa on kahdessas, Kalpa. Ja seiska on aivan yllätys, tämä Kalpa putoo, Tappara on 6 varan joukossa, eli yllätysjoukkue on IK. Ai monta tää joku YKK. YKK. Viikkuus. Yllätysjoukkue on tämä. Yllätysjoukkue on IFK, on 7. En sano, on Saipa, on 7. 7 on Saipa. Ylläs maa on tämä Jyp. IFK, Ilves, Jyp, Saipa, Tappara, Tepsi, Kärpät. Voin sanoa, Saipa on tämä 7. Saipa on 7. Nyt mennään 6 parhaan joukkoon, eli Saipa pääsi tähän sääli playereihin.
ensi kaudena ei ole. Nyt on varmaan HPK, Port, Ässät, Lukko ja Jukuset ei ole ensi kauden. Tässä ennustus ensi kauden mestari. Suomen mestari. Nyt mennään tähän. Ja nyt nähdään aika kova pari. Yllätysjoukkue on Ilves, pääsi kuudenne parhaan joukkoon ja laitoi Tapparan kuudenneksi. Tappara on kuudes. En sanoikaan Tapparan kuudes. Siinä kuudes. Sitten Ilves, voi ihme, pääse. Sitten viides on tämä. IFK on viides. IFK on viides. IFK on viides. IFK ei. Yllätysjoukkue on Ilves on viides. Ilves on viides. Nyt Ilves. Ilves on viides. Ilves. Mä laitan Ilves sen. Ilves. Ilves. Sitten on jäljellä Tepsikärpät, IFK, JYP. Sitten mä laitan yllätysjoukkue vastakkain on JYP nousee tuohon. IFK on neljäs. IFK. Mun top kolme on Tepsi, Kärpät ja JYP. Ja mä sanon Tepsillä, JYP, Kärpillä, ne ovat aika kovia joukkueita tänä keväänä. Tämä liigassa, tämä kauden on liigassa, voin sanoa. Taistelee ne kolme taistelee vain siinä runkosarjan ykköspaikasta. Kärpät on aika hyvin pelannut ja Tepsillä ja JYPillä on haidellut se tämä ottelu. Täysillä. Voin sanoa, Tepsi on kolmas. JYP on kolmas. JYP on kolmas yllätys. JYP paransi yhden sijan nelosesta kolmoseen. Eli JYP on nouseet. Una tata mulle. Ho, oi viulu. Se maali. Ja kohta tämän jälkeen livenä kuunnellaan Asman liikalauluja. No, sitten on kolmas on tämä JYP ja kakkonen on Tepsi ja ykkönen on Kärpät. Siinä on tämä kolmikko. JYP, Tepsi ja Kärpät. On siinä. Nyt mennään neljännes väli eri, eli Saipa vastaa Pelsu, Kalpa vastaa KK. Nyt mennään Saipa vastaa Pelsu-otteluun. Saipa voitti viime vuonna playoffeissa. Saipa neljännes väli erissä saman sijat ja sama välierä. Voitoin 2-1 ja Saipa menee varmaan tässä jako 2-0. Eli Saipa, eli on Kärpät, Tepsi, Saipa taas jälleen kerran tänä playoffeissa. Aika huippumaali. Hyvä ottelu.
Ja saipaa voi yllättää. Nyt mennään tähän pari. Jyp. Pari. Kalpa vastaa KK. Kalpa voittaa tämän sarjan. Voitoi 2-1. Kalpa menee tästä jakoon. Kalpa. Ja. Eli nyt on Karpat vasta Kalpa ottelu. Ja Karpat Kalpa ottelu. Karpat menee voitoin 4-0. Voitoin siihen väli eri 4-0 Kalpalla ei tuu vastusta ja kunnon Karpille ei tuu kunnon vastuja. Kovaa vastusta ja Kalpan aika myös aika kova ei Karpille. Eli Karpat menee väli eri. Sitten on Tepsi Saipa, viime vuoden playoffissa Tepsi voi meni jako 4-2. Ja näyttää siltä, nyt Saipa menee siihen jakoon. Eli Saipa menee tähän välieriin. Saipa menee välieriin. Nähdään Saipa välierissä. Mikä taikaa? Saipa menee väli eri, on yllätys, Saipa menee väli eri, eli on Karpat vasta Saipa. Saipa. Eli nyt on Jyp vasta Tappara ja Jyp. Saipa voitin Tepsin voitoin 4-2 ja Jyp voittaa Tapparan voitoin 4-1. Eli Jyp menee siihen taas väli eri. Nyt on Ilves, IFK Ilves. Hieno ottelu on luvassa. Ilves päin. Menee finaali voiton 4-3. Väli eri Ilves voittaa. Nyt on Karpat Saipa ottelu. Eli Karpat menee siihen taas toisen kerran pukkeen. Finaali hallitseva mestarina siihen. Hyppii. Kärpät menee finaaliin. Kärpä. Ja Ilves pääsee myös finaaliin. Eli Kärpät vastaa Ilves. Ilves. Nyt on pronssiottelu. Jyp vastaa Saipa. Saipa pääsee siihen 10 parhaan joukkoon, eli Saipa, Jyp voittaa tämän pronssiottelun, eli voitot 1-0 ja Karpat on Suomen mestari voitoin 4-3 siihen. Ilves pääsee Jyppiä vastaan voitoin 2-4, sitten Saipa 4-1. Eli siinä on ne ottelut. Aika hienot. Eli mun paperissa on Karpat runnansarjan voittaja ja Karpat on seuraava esikautena Suomen mestari. Mitä on teidän paperissa? Laitetaan kommenteihin. Äsken eka laulu oli. Eka laulu oli Matti Esko. Kaunis on kaipaus. Ja huomenna tulee myös liigastudioni. Eli Nikon liigastudio. Ja pääpeli on tämä paikallisottelu. Tampere Ilves. Tampere Tappara vasta Tampere Ilves. Ja olkaa hyvä. Nyt tulee Matti Esko. Lämmin, hellä ja pehmoinen. Olkaa hyvä ja nähdä ensi jakossa.
Mä tuskin tiedän.